Tässä on työpaikkamme. Ja me teemme täällä hyvin aktiivista työtä, jopa 12 tuntia päivässä. Meidän työhömme kuuluu mujun nappaus, villojen poisto, hyvin aktiivinen pälätys, kaikenlainen raskas työ. Tätä työtä me teemme joka päivä, emmekä lepää koskaan. Sunnuntait on pyhitetty työlle. Olemme Peltipoika Oyn turboasentajat. Meiltä löytyy pellin asennuslaitteet, vasarat, kirveet ja teemme kaiken käsin, emmekä käytä minkäänlaista automatiikkaa. Tämä työpaikkamme hedelmä on katto, josta olemme poistaneet mujut, villat, emmekä tiedä mitä seuraavaksi teemme, joten olemme aloittaneet aktiivisen kuntoiluohjelman. Iiro Nurmi kiittää ja kuittaa.